lukusanat essiivi. Tässä videossa kerromme esimerkkejä, miten lukusanoja voidaan käyttää essiivissä. Essiivin pääte on na tai nä. Ensin otetaan perusluvut. Perusluvut ovat tavallisia numeroita 1, 2, 5, 20. 1. Yhtenä kauniina päivänä löysin 100 €. Yhtenä kauniina päivänä löysin 100 €. 2. Toivottavasti selviän tästä yhtenä kappaleena. Toivottavasti selviän tästä yhtenä kappaleena. Viime viikolla aurinko paistoi vain yhtenä päivänä. Viime viikolla aurinko paistoi vain yhtenä päivänä. Kaksi. Lenkkeilen yleensä 2 päivänä viikossa. Lenkkeilen yleensä 2 päivänä viikossa. Baari-illan jälkeen Matti näki kaiken 2. Baari-illan jälkeen Matti näki kaiken 2. Kolme. Postia jaetaan 3 päivänä viikossa. Postia jaetaan 3 päivänä viikossa. Neljä. Valmentava kurssi pidetään 4 iltana. Valmentava kurssi pidetään 4 iltana. 5. Tämä takki on saatavilla 5 värinä. Tämä takki on saatavilla 5 värinä. 6. Pekka jätti tulematta treffeille 6 peräkkäisenä kertana. Pekka jätti tulematta treffeille 6 peräkkäisenä kertana. 6. Peruslukuja käytetään essiivissä usein ajanilmaisuissa. Seuraavaksi otetaan järjestysluvut, eli ordinaaliluvut. Järjestysluvut osoittavat järjestystä. 1. 2. 3. 4. 5. Ensimmäinen. Laura tulee aina töihin 1. Laura tulee aina töihin 1. Toinen. Toisena tulee Kasper. Toisena tulee Kasper. Kolmas. Maija juoksi töihin pää 3. jalkana. Eli hänellä oli kova kiire. Maija juoksi töihin pää 3. jalkana. Eli hänellä oli kova kiire. Neljäs. Kokouksen 4. aiheena oli putkiremontti. Kokouksen 4. aiheena oli putkiremontti. Viides.
Lassi tuli viidentenä maaliin. Lassi tuli viidentenä maaliin. Kuudes. Kuudentena päivänä Jumala loi eläimiä ja kasveja. Kuudentena päivänä Jumala loi eläimiä ja kasveja. Kirjoita meille omia esimerkkejä kommenttikenttään. Opiskelun iloa!